mikä se olikaan vuonna 2010 syksyllä alkoi tämmöinen pariskuntaryhmä, mikä se virallinen nimi, niin en muista enää. Ja kymmenkunta keskiviikkoa oltiin tuolla Koivupihassa. Ja siihen tuli vielä meidän kyytiin autoton pariskunta ja tällä tavalla meitä 4 ihmistä aina marssi Koivupihaan. Ja toimintaa alkoi löytyä kaiken näköistä. Yhteisiä retkiä, jopa luontoretkiä tai tutustumiskäyntejä jonnekin. Ja yhteisiä juhlahetkiä alkoi tulla. Sitten oli myös tämmöisiä omaishoitajien yksinretkiä ja niilläkin olen ollut mukana ja aivan huippuretki oli viime elokuussa omaishoitajien yhdistyksen järjestämä Viipurin matka. Kun olen historia-ihmisiä, niin sain kerrankin olla 2 päivää Viipurissa tai 2 päivänä historian kanssa 2 kesken. Tämmöistä on ollut. Miesryhmä antoi sen, että meillä on kaikilla toistemme puhelinnumerot ja nyt on sovittu jo seurakunnan kota toukokuussa. Mutta tietysti sitten harrastet on erilaisia ja osa haluaisi. Minä olen tottunut nyt näissä eläkeläispiireissä, että kun lähdetään retkelle, niin toiset sanoo, että eihän siellä pidä kävellä. Ja toiset sanoo, että ei tulla, jos ei kävellä vähintään 3 kilometriä. Että tässä miesryhmässäkin on semmoinen ero, että ja sitten käytiin kuntosaliin tutustumassa ohjaajan avulla, niin sitten kumminkin tuntui siltä, että kun tuo kuntosali on sisätoiminta ja meissä oli aika paljon ulkoilmaihmisiä, että sama ottaa se hiki ulkona. No tietysti oli eri harrasteisia ja yksi mikä miesryhmästä puuttui, niin ei ollut oikein lauluihmisiä. Mehän olisimme perustaneet lauluyhtyöt. Nimikin olisi ollut valmis, Los Tementicos. Mutta kun ei ollut laulajia, että tämä puoli ei onnistunut. Katsotaan, nyt kokoonnutaan. Minut tinkivät mukaan tähän omaishoitajien johtokuntaan. Siellä oli tuo tuttu ihminen, joka sanoi, että sinulla on nyt kerta näitä sairaita lähde mukaan, että tämmöiset omaishoitajat on olemassa. Ja no, sai houkuteltua minut siihen mukaan ja sitten siellä tulikin tämä, että niillä on tämmöinen kuntosaliryhmä menossa tuolla Rantakylässä, jossa on näitä tämmöisiä hoitajia ja hoidettavia ja lähetkö mukaan. No ilman muuta minä sanoin, että silloin minä pääsen joka toinen viikko, kun olen työssä ja kotona. Ja siitä se alkoi. Sama ryhmä pyörii tänä päivänä, tosin se vetäjä, joka silloin siinä veti, niin jäi pois. Mutta muut ihmiset siellä melkein kaikki on samat, että hirveästi ei ole porukka vaihtunut. Tosi hyvä ryhmä. Sitä ihan niin kuin odotetaan, että nyt tulee keskiviikko. Muuta menoja ei voi tälle päivälle järjestää. Meidän pitää lähteä kuntosalille. Ja milloin mitäkin kuntoillaan. On keppijumppaa, on kuminauhajumppaa, milloin pelataan ilmapalloilla, milloin on tasapainolauat, milloin on puntit. Ja sitten koneilla tietysti jokainen tekee oman vointinsa mukaan. Ja tunti jumpattaa suurin piirtein ja sitten sen jälkeen mikä parasta, niin keitetään kahvit. Vuorotellen tuodaan kahvileivät, herkutellaan ja parannetaan maailmaa. Ja yksi mikä hirmu hyvä juttu, niin se on semmoinen hyvin huumoripitoinen ryhmä, että kaikki ymmärtää se huumorin joka kerran, että kellä on joku uusi juttu ja sitten nauretaan näille jutuille. Sitten jos on kellä murheita, se on yhden murheet, on sen koko ryhmän murheet. Yhden ilot on koko ryhmän ilot ja ne on siinä, ne pysyy oikeastaan siellä kuntosalilla, että ei me niitä hyvin sitten muualla kerrota, kun ne on meidän omia juttuja, niin jokainen uskaltaa avoimesti kertoa omat ikävätkin asiansa, mitä siellä on ja siihen sitten yritetään aina olla hengessä mukana sille, kelle tarvii. Että siinä mielessä on hirmu hyvin huomannut, että tämä tämmöinen vertaistuki, miten paljon se antaa sitten kuitenkin ihmiselle, että niin kuin huomataan, että sitä siellä niin kuin virkistyy, niin se oikeastaan viikon melkein jatkaa, tai sitten jo alkaa maanantaina ootto, että
kohta on keskiviikko, meillä on kuntosaliryhmä. Ja on meillä toinenkin sitten semmoinen, missä nyt on ollut, se on vähemmän aikaa kyllä toiminut, tämä meidän Keila tuossa Kosmekissa, että sielläkin on sitten saanut oikeastaan ne vakihenkilöt, jotka ainakin tullaan. Sitten on muutamia, jotka ei aina pääse. Ja niin kuin tietysti meillä muutenkin, että eihän aina kaikki pääsekään, mutta kuitenkin, että niin paljon kuin aina yritetään päästä keskiviikkona, että kaikki olisi mukana ja kaikki kokkootu sinne kertomaan tästä, mitä ollaan viikolla tehty. Että tämmöisessä merkeissä mennään näihin omaishoitajien ja hoidettavien kanssa, että hoidettavat on aina mukana ja ketkä pääsee ja ketkä ei, niin sitten hoitajat kokoontuu. Kehottaisin kaikkia, että ketkä vaan niin tulla näihin tämmöisiin ryhmiin, mitä täällä yleensä järjestetään, niin kyllä ne antaa aina paljon jokaiselle. Joensuussa omaishoitajayhdistyksellä on myös ammatillista toimintaa. Työntekijät järjestävät muun muassa erilaisia ryhmätoimintoja. Näissä ryhmissä omaishoitajat saavat monipuolisesti tietoa muun muassa olemassa olevista palveluista ja tuista, ergonomiasta eli oikeista ja terveellisistä avustamismenetelmistä. Omaishoitajuuden muutosprosessia käydään luottamuksellisesti yhdessä keskustellen. Liikunta ja luovat toiminnot ovat tärkeä osa näiden ryhmien toimintaa. Tämän kuntouttamisen lisäksi myös virkistystoiminta, esimerkiksi osallistuminen konserttiin, tarjoaa sitten omalta osaltaan mahdollisuuksia näiden yhteisten kokemusten vaihtoon. Osa ryhmistä on tarkoitettu ainoastaan omaishoitajille, kuten Ovet omaishoitajavalmennus, vertaisverkostoryhmät, kuntosali ja jumpparyhmät. Ja jotkut ryhmät taas ovat tarkoitettu omaishoitajalle ja hoidettavalle yhtäaikaisesti, ja tällä pyritäänkin mahdollistamaan omaishoitajan osallistuminen ryhmätoimintaan. Tällainen ryhmä on esimerkiksi Joensuun kaupungin ja Pohjois-Karjalan Dementia-yhdistyksen kanssa yhteistyössä syksyisin ja keväisin Koivupihassa järjestettävä kuntoutuksen ja vertaistuen pariskuntaryhmä muistisairaalle ja hänen puolisolleen. Ja näitä samanlaisia ryhmiä järjestetään myös muissa yhdistyksen toimialueen kunnissa. Tavoitteena on tukea omaishoitajan jaksamista.